Mun lämm Sointu Lintula. Lämm työjästä Sevetjäyrästä. Hoitan Wemmummit. Easy Boardin. Viettäm Jitsen Ocean Aashin. No muuara taas jää pää kalmään kanssa jället. Mun jää Boardin aina. Hoitmen siit pukit. Ja mun voi jää nokam koumua. Koumua kilometr. Outara aina ja sitten ne vet maust koumua kilometriä. Mun jaustamkin musti koumua kilometr tiitsi töipäikka. Yhtse päiv voi jää ton koska. Liimottia ja näkin. Mulla on töjä aina väärät chattamisijit, säynnästä joistamisijit. Niin on ollut ihmeellä töjä, että väärät. Mun päivä semmoinen saattaa viettää tämän vierhoomin. Musta järjestä nousen työtäivän, minä nousen. Mulla on yhden tietä joutan karngat sähköstauppa. Kun pöörtästä jäljää sähkö, soittum ävillä. Tuo pakko minä muu vaitet stauppa sulakkeet. Ja mun jillim kaikki partsit paajas. Ja sitten näin shokkatista ja vaitin jäljää nokam, kun mä kouleet. Nyt päivä meni oisies toki ja epet korngum toki ja piijim. Ja sitten mangan sitten liian sähköpörtöstä. Mun telefon naamar linnakam 0406640 käyts kut koum. No must tauros on lii vilhofofanov trianka täipen. Ja mona täipen se siitöstä vai veinne kuin ennen. Pöri päivi po hätiä. Tior. Ja mulla on Jouna Saijatsi. Ja mun aasan täppin Pärttihis. Lan aasan jo kulmalla on ihet. Ja mun parispäikkeli Polsen jarkatöpi Nitsjön rittos. Ja Tali. Mulla on Vilho Fofonov. Sitten rian töijuus. Vietti tämän joulun. No kuhepa tuon Lahlan parkkoista tämän hommaan, tämän anarkuntaa tai nukko isoita parisulmit. Kalleet. No, kalliit. Koumeet. Joo. No, tuosta Kalle ennu, jos kosta elää tämän isoit, minkä Njautam räjäs nuutu. Njautam ja Sevetjaur. Ja Pärttihis. Ja Pärttihis, joo. Kohtuu Pärttat. Joo. Vait mit veijät? No, tunnalla täällä Onnelahlan täppin taas linnan Vilho. Vuorirank. Vuoritraa. No, joo. Tässä. Tauva muhti. Muhti et säägä. Vaatki testää. Tässä. Siivi ja tästä lemusta on ihan. Ja täällä eli täppin muulun ja lonotti tälvirikkeet, kun oroi tälvipuolta, kun muutin jo onneja. Ehkä vähän äikili tostakal muuttuun kalja. Kun eihän täppin luota lantakaara ja täällä kun ei muita kuin auttoinut veijillä ja te kärpäikin moottorikin, tällä suuvan ulmu juttu ja utsa motore liimoikin. Tästä kun valki anaran, te saatti upa päivimoone, vaikka oli moottorille. Saatti leitä välissä iia ja äsken pessi markkana. Saatak markkana mun, niin 4-5 päivimoone. Tämä alkoi nukkuhelle lähti. Kirkantapäin markkanuksen ja kauppineelli. Ja tuon muttu on kallinut ennu. Ja tuon itse mahtavaa muttu on, että muttu otat eldin, vaikka mahtavaa.
surrauks oittani surmanga rai poimiit. Tän mielt manga soittap. Riittää kello, kun laitimeri sointu lintula. Mihäle täpen koumos läp inarsli oht, ivalsli oht. Aina veinu vasta soittap koimseen. Täpli häästi jaustat, vuotet vaan tiit jaustat. Pukit tirvuosit.